Hei, tulkinnasta voidaan olla aina eri mieltä. Mä puhun nyt ennen kaikkea romanttisen musiikin tulkinnasta. Richter oli sitä mieltä, että oli vain yksi tapa tulkita, ja se oli se, mikä hänen tapansa oli. Ja miksi? Koska hän on lukenut nuotit, hän sanoi. Eli se edellyttäisi, että kaikkinen detalji olisi kirjoitettu paperille nuoteiksi. Se on mahdotonta minun mielestä. Mä tässä esitän nyt 3 tahdille 2 vaihtoehtoista tulkintaa. Tässä näytän siis balladi, ensimmäinen balladi. Nuo alkutahdit, 3 ensimmäistä tahtia. Siinä lukee pesante, joka kuulostaa mun korviini sekä askeleelta että painavalta. Pesant, ranskaa ja askel. Se on italiaa sekoittunut sitten pesante. Sitten loppuun on kirjoitettu diminuendo. Mutta mun korviin, jos sen soittaa raskain askelin loppuun asti, kunnes sitten 3. tahdissa tulee äkillinen diminuendo, niin no se on yksi mahdollisuus. Mutta se voi olla myöskin niin, että ensimmäinen tahti on ne askeleet. Sitten seuraa kaiku ja vielä kaiku, ja sitten se häipyy sinne diminuendoon lopullisesti. Siis 2 vaihtoehtoa mä näen tässä. Joo. Ei sen enempää siitä balladista nyt tällä kertaa.